Moi, mä oon Eeva Giar, 21-vuotias keravalaisnuori ja mä oon ehdolla kuntavaaleissa. Mä työskentelen esiintymisen ja taiteiden sekä vaikuttamisen ja viestinnän projektien parissa. Lisäksi mä opiskelen media-alaa Keudassa. Mä lähdin mukaan paikallispolitiikkaan 16-vuotiaana, kun mä asetuin ehdolle Keravan nuorisovaltuuston vaaleihin. Mä tulin valituksi ja toimin Nuvassa 4 vuotta, joista 3 puheenjohtajana. Vuonna 2022 Suomen nuorisovaltuustojen liitto palkitsi mut vuoden nuorisovaltuutetuksi. Luottamustehtävissä mä oon edustanut jo ala-asteelta lähtien, muun muassa oppilaskunnassa ja vertaissovittelijana. Vuosien varrella vapaaehtoistyö ja järjestötoiminta on lunastanut ison paikan mun arjessa. Erilaiset hankkeet ja organisaatiot on luotsannut mua eteenpäin ja matkan varrella mä oon perustanut uuden yhdistyksenkin. Vuonna 2022 Keravan kaupunki myönsi mulle vuoden vapaaehtoistoimijan tittelin. Nyt mä oon jälleen yhden isoimman unelmani äärellä, sillä paikka Keravan kaupungin valtuustossa on ollut mun haaveissa jo aivan pienestä pitäen. Vaikuttajana mulla on 3 selkeää tavoitetta. Mä haluan olla kohtaamassa keravalaisia niin, että jokainen voi tuntea itsensä nähdyksi ja kuulluksi. Mä haluan olla takaamassa sen, että jokaisella keravalaisella, niin lapsella ja nuorella kuin työikäisellä ja eläkeläisellä, olisi mahdollisuus uskoa unelmiinsa ja kokea niiden saavuttaminen mahdolliseksi tässä kaupungissa. Mä haluan olla vaikuttaja, joka laskeutuu kaupunkilaisten keskuuteen, ei niiden yläpuolelle. Mä haluan olla aidosti läsnä ja tutustua erilaisiin ihmisiin ja tilanteisiin, jotta ei tarkasteltaisi asioita vain yhden kuplan sisältä. Äänestämällä mua tuet mun unelmaa. Jos minusta tulee valtuutettu, lupaan olla sinun puolellasi. Täydellä sydämellä, täydellä kotiseuturakkaudella. Eeva Giar.